Nyt on pienet alkulämmöt takana. Se olisi kotiottelu tänään HIFK:ää vastaan. Sulle ensimmäinen liigapeli. Onko paineet? Ei ole paineita. Hyvillä fiiliksillä. Minkälainen HIFK tulee tänään vastaan? No varmasti kova HIFK tulee. HIFK on pelannut eilen kovaa peli JYPiä vastaan. Ja tiukka peli sieltä, niin varmasti tulee nälkäinen HIFK tänään. Mitä valmennus on painottanut tälle päivälle? Ei mitään. Voitto. Voitto. Se on se kaiken ajan. Oot päässyt nyt pelaamaan harkkapelien muodossa aikuisten pelejä. Miltä ne on tuntunut? Hyvältä on tuntunut. Ei mitään. Täysillä vaan. Ja kyllä se siitä. Oot valmiina ilta? Kyllä. Aivan valmis.